YK aikoo tehostaa ruoanjakelua nälänhädästä kärsivässä Somaliassa. Työssä joudutaan keskittymään pääkaupunkiin, koska suuri osa maasta on islamistiryhmien hallinnassa. Ja mainittakoon, että seuraavassa raportissa on kuvia, jotka voivat järkyttää joitakin katsojia. Toivo tehokkaasta ruoanjakelusta Somalian pääkaupungissa heräsi, kun islamistikapinallinen Al-Shabaab-ryhmä vetäytyi suuresta osasta kaupunkia. Jotkut pitävät vetäytymistä vain taktisena, toiset merkkinä kriisistä. Tuhansien huhutaan loikanneen ulos Al-Qaidaankin liitetystä liikkeestä sen Mogadishusta perääntymisen yhteydessä. Syytähän kaikkeen voi kuitenkin olla nälkä. Etenkin lasten tilanne on järkyttävä, kertoo paikallisessa sairaalassa vierailut YK:n edustaja. The things that I saw there will stay with me for the rest of my life. Children who are so malnourished they can barely lift their heads, suffering from skin diseases as a result of the fact that their bodies have grown and extended and then gone back to normal. Maailman terveysjärjestö on jo varoittanut koleraepidemiasta. Lasten tila pääkaupungissa viestii, miten epätoivoisesti apua tarvitaan muuallakin. Suurin osa nälänhätää kärsivistä on kapinallisten yhä hallitsemilla alueilla tällä kuoleman kolmiolla. Nälkä ajaa liikkeelle ja pakolaisleirit täyttyvät tuhansien päivävauhtia. Lasten tila niissä on yhtä paha. The children here that we are seeing are in very severe state of malnutrition, with very advanced malnutrition and with many medical complications associated, especially diarrhea with dehydration and respiratory tract infections. Niinpä Somalian pääministerin aloite perustaa humanitaariset joukot turvaamaan apukuljetuksia nälkäalueelle tulee tarpeeseen. Käytännön haaste on kuitenkin se, mistä irrottaa nämä joukot. Hallituksen joukot ja Afrikan unionin rauhanturvaajat ovat olleet täystyöllistettyjä pääkaupungissa. Uganda on luvannut joukkoja, mutta ei toistaiseksi ole toimittanut. Having hundreds of thousands of Somali that migrate outside of Somalia in the neighboring country is going to create a security problem in the neighboring country. Auttamiseen paikan päällä on monia hyviä syitä. The cost of it is probably 10 to 15 times higher than giving people the possibility of living where they are. The third point is that managing big camps has proven in the last 20 years to be really difficult to handle.